Mä oon ollut aina kiinnostunut luomaan uusia asioita ja se mikä motivoi mua eniten on juuri tuottaa uusia asioita aina vaan paremmin. Intohimo piirtämiseen ja valokuvaukseen innoitti jo aikaisessa vaiheessa Harri Haanpään suuntautumaan luovilla aloilla työskentelyyn. Elokuvakoulun jälkeen hän aloitti työnsä televisiossa, tehden kaikkea editoinnista, äänestä ja kuvauksesta, ohjaamiseen ja tuottamiseen asti. Hän on työskennellyt myös usean vuoden Hollywoodissa, tehden televisiosarjaa elokuvista, musiikista, julkiksista ja muista populaarikulttuurin aiheista. Suomen palattuaan hän perusti oman tuotantoyhtiön vuonna 2000, jonka puitteissa hän on ohjannut ja tuottanut TV-ohjelmia, musiikkivideoita, mainoksia ja erilaisia mobiilitelevisiotuotantoja. EU:n sosiaalirahaston rahoittaman media-alan yrittäjätutkinnon MEDAn avulla hän sai kehitettyä lisää yrittäjäosaamista, loi uusia kontakteja ja näiden mukana paljon uusia mahdollisuuksia laajentaa yritystään. No se on ainakin varma, että koskaan ei voi väittää olla se täysin oppinut tai valmis. Että tällä alalla jokainen uusi projekti on uusi haaste.